Tästä se lähtee. Skate 3 kiteytyy tähän hetkeen. Ja sit mennään. Okei, toi kävelytyyli oli kyllä käveli kuin Jorma Uotinen saa. Otetaan uusi startti. Sit mennään. Katos Ismo. Ismo näyttää vähän laihemmalta kuin viime jaksossa. Joo, joo, niin kuin näkyy, niin vähän kiloja lähtenyt, että mun vaimo näki sen viime jakson YouTubesta ja heitti mut pihalle. Mä oon asunut omassa kämpässä nyt 1,5 vuotta ja elänyt pelkällä näkkärillä, niin kyllähän se huomaa. Siinä kun on Ismalle typykkää heti tarjolla. Ismo tykkää. Mitä vittu? Miks tää seisoo näin takakenossa? Kuka seisoo näin takakenossa? Haluaisin nähdä tempu, katos tää. Oho, oho, mikäs se tommonen? Eikö vakuuttanut? Otetaan uusiksi. Katos nyt uudestaan. No mitä? What? Mitä helvettiä? Okei. Mitäs? Mitä täällä tapahtuu? Hei, siellä se lyyli menee. No niin, Terttu. Ota lauta. Hei. Hei, ota tosta. Ja, mitä? Come on, Terttu. Elä sinä tönii mua yhtään siinä. Mitä? Nämä kourat ovat sinua varten, baby. Mitä sä touhuat? Hei! Älä vie minua kotiis nyt. Auttakaa jätkät täällä. Täällä kiusataan pienempiä. Ismohan on skedettänyt vuodesta 72, niin mikäs tässä... Oi kuinka suloista, vanha pariskunta. Teillä on näköjään vuosipäivä. Erohakemuksesta kuluu 40 vuotta. Mites mummeli... Anna se lauta. Ota se lauta. Mites tota mummeli... Skedettääkö? Skedettääköhän? No kyllähän se skedettää ainakin melkein. Oho! Hei baby. Katos näitä. Vähän roikkuu nahka tuolla ojentajassa, mutta nää onkin halonkantajan lihakset. Mitäs täällä tapahtuu? Hei! Nyt tää yksi mies ahdistelee näitä naisia täällä. Havaitsin seksuaalista ahdistelua. Kato nyt, kävelee tuolla perässä vaan tuijottaa sen persettä. Hell no! Jumalauta, mikä äijä. Hei mies! Wii! Cause I'm on the edge of glory. In a made world of nothing but you. Cause I'm on the edge. Ui saatana! Punneruksia ei mene, no vatsoja sitten. Oi! No niin Ismo, nyt on sun aika tutustua vähän ihmisiin. Katsotaas näitä. Kiinnostavia henkilöitä, löytyykö ketään? No kyllä tässä näkyy. Takapäin katsottuna oikein kiinnostavan näköinen nainen. Näh, ei oo Ismon maku, ei osaa skeitata. Mikä juoksutyyli toi on? Tää jätkä on ihan aines. Joo, tätä niin. Älä vaan anna se iskee. Varo, se tulee sieltä. Nyt se hengästä. Tiedätkö tuota... Ut! Falcon punch! Oi. Ah, vanha tuttu hoipertelee sieltä. Katotaas miten... No mitä? Kaveri, oot sä ihan jees? Hui saatana! Mikä läskiä juoksee noin nopeesti? Tule vaan tänne. Kato, vähän kiitää! Nyt se kolkkasee tuon miehen tosta. No tiedättekö, että tää kaveri on... Vikkelä jaloista. Aha, ettekö? No, katsokas tätä. Että jätkä kivittää. Oho! They said I could be anything, so I became a star. Nyt siinä on tommonen hyppy yössä, hei mitäs tehdään? No juuri tätä! Tän tempun nimi on... Lankutus. Älä saatana tule! Fuck yeah! 360 triksot. Bang! Bang! Päivän jalkareeni aika, Ismo. Jaksaa! Hyppii, pomppii, menee, jaksaa. No ei vittu välttämättä jaksa. Ja noin se Ismo lopahti. Jalat hapoilla. Ismo, mitä vittua sä teet täällä? En mä tiedä.